No niin, morjesta taas kaikille. Tässä videossa mä esittelen teille mun oman henkilökohtaisen iOS 14 setupin. Eli mun edellisessä videossa mä oon esitellyt paljon iOS 14 ominaisuuksia ja näyttänyt, miten te saatte muun muassa widgettejä ja omia kuvakkeita. Mutta tässä videossa mä näytän, minkälaisen setupin mä oon kehittänyt itselleni. Eli jos lähdetään lukitusnäytöltä, niin tässä on mun taustakuva. Kun mennään tänne, niin toisaalta mulla on taas ihan musta taustakuva. Ja se on vaan sen takia, että se näyttää hyvältä näiden tiettyjen ikonien kanssa. Eli ihan ekana mulla on tämmönen widgette, missä näkyy tuolla akkuprosentti, päivämäärä ja kellonaika. Vaikkakin jostain syystä se näyttää tällä hetkellä väärää kellonaikaa. En tiedä miksi. Toinen kolmannen osapuolen widgetti, välillä vähän tommonen ei niin hyvä ilmeisesti. Huomasin vasta nyt ihan tässä kuvatessa, että se näyttää vähän väärää kellonaikaa. Mutta anyways, siitä mennään alas, niin on mun tärkeimmät somet. Eli YouTube, TikTok, voitte käydä seuraavassa TikTokissa, Twitter ja Instagram. Ja sitten on tää akkuvidketti, missä näkyy aina mun puhelimen akuvaraus, Apple Watchin akuvaraus ja jos mun iPodit yhdistettynä, ja näkyy myös mun iPods Proon akuvaraus. Mutta tosiaan nämä kaikki somet on ihan tehty omilla noilla kuvakkeilla. Mä tein Canvalla noi kuvakkeet. Kuten näet, mulla on täällä vähennetty liike käytössä. Se on ihan sen takia, että kun avaa näitä pikakomennoilla tehtyjä sovelluksia, niin se näyttää vähän smoothimmalta. Tosiaan sitten täällä alhaalla on myös näitä omia kuvakkeita. Siellä on puhelin, WhatsApp, Spotify ja kamera. Ja toi kamera-ikoni mun mielestä on varsinkin aika siisti. Mutta siinä oikeastaan on mun etusivu. Tosi minimaalinen, tosi simppeli. Sitten kun mennään tänne, niin löytyy vähän enemmän sovelluksia. Ja aluksi kun te katsotte tätä, niin näyttää siltä, että mitään sovelluksia ei ole omalla kuvakkeella. Mutta oikeastaan aika iso osa näistä on. Nimittäin nämä on macOS Big Sur kuvakkeita vaihdettu monet näistä. Eli esim. Viestit, Safari, Mail, tiedostot, nyt tietysti on toi Finderin kuva. Kuvat, koti ja laski ja muistivarat ja App Store muun muassa on kaikki vaihdettu kuvakkeet. Koska ne on vähän erinäköisiä Macissa, niin mä vaihdoin tähän noin Macin uudet kuvakkeet. Ne on mun mielestä vaan paljon siistimmät. No, tällä sivulla nyt on paljon näitä perussovelluksia, Applen sovelluksia. Löytyy myös Netflixiä, Snapchattia, Messenger, Reddit, Facebook, tämmönen talouskansio, Apple Watchin toi fitness, mikä toi on kuntoilujuttu. Sitten löytyy asetuksia, ihan perussovelluksia. Sitten täällä on myös kalenterividgetti, mistä näkyy, jos tänään on jotain kalenterissa, niin se näkyy siinä, sitä voi myös painaa ja se avaa suoraan ton kalenterisovelluksen. Ja sitten kun mennään viimeiselle sivulle, niin siellä on tietysti mun appikirjasto, mistä löytyy kaikki sovellukset, mitä mulla ei ole välttämättä tossa kotiruuduilla. Semmoisia, mitä mä en käytä niin usein, mutta haluan kuitenkin pitää mun puhelimessa kaiken varalta. Ehkä näin simppeli on mun oma iOS 14 setuppi. Mua on kiinnostunut katsoa paljon ihmisten erilaisia muokattuja kotiruutuja nyt, kun siitä on tullut työn trendi tavallaan. Ja ihmiset on innostunut paljon tekemään niitä. Mun mielestä iOS 14 on kyllä tosi hyvä päivitys. Olen ollut tosi tyytyväinen. Mä oon käyttänyt sitä nyt periaatteessa koko kesän jo beta-versiossa. Ja nyt sitten viimeistä versio tässä siitä lähtien, kun se julkistettiin. Mutta joo, tämmönen tosi pikainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Ja nähdään taas ensi videon parissa. Se on moro.